Terve vaan kaikille täältä Taimaa TP-saarilta. Moni on jo vuosia miettinyt, miten me näytetään aina vuodesta toiseen niin nuorekkaalta. Toista kun vanhenee kuin vanha maito. Me vanhentaa kuin miini. Meidän salaisuus on 2000 milligrammaa kollageenijuomaa. Päivittäin shottina. Vittu taitaa vitoota. No kyllä tää juotavaa oli. Kokeile näitä. Kokeilkaa ihmeessä näitä. Pysytte tällaisina kuin me vuodesta toiseen. Moi. ทุกวันนี้อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงได้ชั้นเดียวเพิ่มได้แบรนด์ก็เสริมได้ไข่ดาวก็ทำตูมได้แล้วนี่ล่ะก็ดื่มได้สูตรใหม่เครื่องดื่มบริงไว้ประกอบด้วยแอลกลูตาไทโอน